Petroskoin Valdivon yliopiston Rahvahan muusikan Toive Ensemble täytti 40 vuotta. Proisnikku konserta kävi meidän kuvausjoukkokin. Näin vedetään verkaa on vanha Vienan karjalainen piirileikki. Muinoin nuoret naiset ja miehet lauluivat ja tanssivat sitä kyläjuhlissa. Tällä kertaa verkaa esittää juhlallisella lavalla Petroskoin valtion yliopiston kansanmusiikkiyhtye Toive. Hyvät toivelaiset, hyvät opastajat, hyvät pajattajat, tanssijat. Kansallisen politiikan ministeriön puolesta tahtoisin hyvitellä teille kaikki tämän suuren vuosipäivän. Tänä päivänä Toive Joukko on kuuluisimmin joukkoloi, on noko Eva Joon Karalas, mukaan genialia, tietävänä tämän menestyksen takan on joka päiväinen chopakko, ruodo ja suvaitsius oma kulttuura. Toive-yhtye perustettiin vuonna 1982 varakulttuuriministeri Toivo Haimin, kirjailija Jaakko Rugoivin ja yliopiston suomen kielen laitoksen johtajan Maria Mullosen aloitteesta. Tavoitteena oli edistää kansanmusiikkitaidetta nuorten voimin. Toiveen johtajaksi tuli konservatorion opettaja Genrich Turovski. Я в 85-м году окончил школу. Valmistuin koulusta vuonna 1985 ja aioin hakea Petroskoin valtion yliopistoon. Samana kesänä Genrich Seolevich haki omaan yhteyseensä viulistia. Ensin minun ei tehnyt mieli soittaa Toiveessa. En ymmärtänyt yhtyeen esittämää musiikkia. Lopuksi suostuin Turovskin ehdotukseen ja soitin Toiveessa viulua 11 vuoden aikana. Ensin Toiveen ohjelmistoon kuului vain inkiriläisiä, karjalaisia, inkiroisia, saamelaisia ja vatjalaisia tansseja ja lauluja. Toivon on se oli minun ensimmäinen tanssi ja se yleensä on yksi ensimmäisestä tanssista ohjelmistosta. Koska minä olin vielä instituutissa kansan runouden tutkijana, sitten minä olin siellä. 7 tai 8 vuotta sitten minä yritin löytää uusia lauluja. Neito istui sillan korvassa esimerkiksi. Silloin minä olin huomannut silloin, kun minä olin siellä töissä arkistosta. Pitkä päivä, se on Löfkin oli semmoisen kuoron johtaja ja sitten hänen ohjelmistosta se oli otettu. Nykyisin Itämeren suomalaisten kansojen musiikkikappaleiden lisäksi Toive esittää myös marilaisia ja udmurtilaisia lauluja. Toiveessa esiintyy Marin ja Udmurtian tasavallasta kotoisin olevia nuoria. Useiden ulkomaan kiertueiden aikana toivealaiset lainasivat ohjelmistoonsa tanskalaisia, ruotsalaisia ja norjalaisia kansanlauluja ja tansseja. Minä tulin Toive-ansamble mennyt vuon. Tämä on minun toinen vuosi. Olen vie uusi pläsi. Minun mielestä paras tanssi on suomalainen polka. Se on ylenchoma tanssi Gaon Jugi. Tanssi on Nelli Brihachu, Nelli Tyttö. Minä tahton opastua tätä tanssi. Neljässä kymmenessä vuodessa Toiveessa oli esiintynyt satoja nuoria. Moni heistä kutsuu Toivetta perheeksi. Toiset löysivät yhtyeeltä tosi ystävän, toiset puolison, kuten Maria Juntonen. Mä pääsin Toive-yhteyteen vuonna 1996, kun minä pääsin Petroskoin valtion yliopistoon ja minä opiskelin suomen kielen tiedekunnassa. Ja minä pääsin muistaakseni, se oli syyskuussa ja sitten pääsin suoraan heti harjoitteluun. Erkin kanssa me olimme samaluokkalaiset ja me tutustuimme hänen ja sitten meidän samakurssilaisiin ja me kävimme myöskin Toive-yhteydessä tanssimassa ja laulamassa. Vai.
Sukupolvet vaihtuivat toisiaan. Toiveessa aikanaan esiintyneet vanhemmat seuraavat nyt lapsiansa esityksiä. Svetlana Korobeinikova tuli Toiveeseen vuonna 1985. Tuolloin hän lauloi soolona kaunista karjalaista kehtoolaulua. Muistaakseni silloin, kun lapseni oli vasta syntynyt, minä olen laulanut hänelle tätä laulua. Ja nyt minun tyttärenikin Masha myös laulaa tämän, koska hän on imennyt tämän niin kuin äidin maidon kanssa. Oletko äitinä tyytyväinen? No, erittäin tyytyväinen totta kai. Siis ei lapseni esityksestä, mutta koko yhtyeen esityksestä. Se on aina meidän perheemme ja aina ollut. Ja siis nytkin on, ja me muistamme kaikkia meidän kavereita, jotka ovat käyneet tätä yhteyttä, ja olemme yhteydessä heidän kanssa, olemme ystäviä. Nykyisin Toivetta johtaa muusikko Igor Arhipov, joka itse on soittanut Toiveessa melkoisen perustamisesta asti. Toive on minun elämääni. Liityin yhtyeeseen, kun opiskelin konservatorion 3. tai 4. vuosikurssilla Genrich Turovskin kutsumana. Se on elämäni työtä. Toiveelaiset viettävät yhdessä paljon aikaa harjoituksissa kiertueilla. Niin kun päättää esiintymisen, ystävyys kyllä jatkuu. Евгения Марьонкина, Роман Савич, Алина Малышева, Вестит, Карьяла, Петрошкой.